Miten tää kitara liittyy tekoälyyn? Mäpä kerron sulle. Mä vedin tuolla akustisella kitaralla pienen sointokulun ja nauhoitin sen sitten kännykän tämmöisellä voice recorderilla. Se oli pituudeltaan noin 18 sekuntia. Ja seuraavaksi mä sitten tungin sen mun äänittämän pätkän tonne Suno AI:hin, missä voidaan tehdä musiikkia. Ja täältä se nyt löytyy, eli mäpä annan sitä pienen näytteen. Ihan hirveetä soittamista, mutta anyway. Seuraavaksi mitä mä tein, niin mä tein sanotuksia tuolla ChatGPT:llä ja löin tämän mun ääniklipin sitten taustaraidaksi tänne Sunoon ja sitten ne sanat myös tänne erikseen. Ja sen jälkeen mä tein siitä sitten biisin. Tässä yksi esimerkki. So hard to get it off my mind. I can't help but take it all the time. I'm not good at being cool. It's so hard. Mä voin linkata nää tonne mukaan tuohon mun postaukseen, niin voitte sieltä käydä sitten tarkemmin kuuntelemassa. Ja kuulostaa ihan asialliselta. Toki se taustanauhoitus nyt oli hyvin alkeellisella mikrofonilla, kun kännykkää käytin, mutta kyllä sieltä rupeaa kuuluu jo jotain. Sen jälkeen mä tein tästä biisistä coveriversio, eli ruvetaan käyttää vähän sitten enemmän näitä Sunon omia soittimia, niin täältä sitten löytyy tämmönen kuin Swim In-kappale. Se on ihan coverin coveri, eli mä vein vielä vähän pitemmälle sitä iteraatio, mutta tää kuulosti ihan jees. So hard to get it off my mind. I can't help but take it all the time. I'm not good at being cool. It's so hard not to act a fool. It's so hard to see it clearly when you're near me. Yeah, I'm only thinking one thing. I'm addicted, and I want you in my system. Don't you know I wanna dive in, wanna swim in it. I don't ever wanna come out. Sieltä saadaan vähän pianoa ja bassoa ja sitten tommosia kevyempiä rumpuja. Mä tein myös sitten tämmösen glam rockin version. Semmosta versiota tuli sitten mä tein tommosen Viagra Solution biisin sitten vielä ja siinä on vähän haettu sitä semmoista Ozzy Osbourne-meininkiä. Ja siinä on heavy laulaja, kitara, basso ja rummut ja sitten kiipparit löytyy ja pistetään tosta näytepala. Se on edelleen se soittokin ja taustalla. On nää kyllä aikamoisia systeemeitä nykyään, ja jos sä oot itse tehnyt jotain omalla instrumentilla, niin laita ihmeessä tuohon kommenttikenttään tulee, mitä sä oot saanut aikaiseksi. Ja jos teitä kiinnostaa enemmänkin tietää, että millä tavalla tarkemmin mä tän tein, niin laittakaa kommenttia tulee. Kiitos.